Moi! Kiva kun tulit kattoo mun videoa. Tervetuloa mun pikkujouluihin ja jouluvalmisteluvideoon. Eka haettiin joulukuusi. Mikä siinä on, Ripa? Mikä siinä on? Me laitettiin se tähän keittiöolkkari-alueelle. Mun kissat tykkää makoilla tuolla kuusen alla, niin me laitettiin niille tommonen peti sinne. Epilepsiavaroitus. Valot syttyy. Nyt! Vaikka mä en voi itse laittaa noita valoja tai tätä koristenauhaa, niin mä aina kerron, että miten mä haluan, että ne asetellaan. Ja sama juttu näissä koristeissa. Mulla oli nyt tämmösiä erilaisia karkkikoristeita. Ja donitseja. Ja tikkareita. Mitä teet? Oi kuusipuu, oi kuusipuu. Niinkö? Manta, sanokko sä, että hyvää joulua? Hyvää joulua kaikille. Hyvää joulua kaikille. Nyt mennään tekee pipareita ja torttuja. Tuuks säkin mukaan? Simpa tulee mukaan. No niin. Ja toinen kissa on tällä pöydällä. Kissat, hei! Teidän pitäisi nyt lähteä siitä, kun mä alan leipomaan. Anteeksi vaan. Nyt tulee lähtö. Ei näytä olevana mitään kiirettä. Laitetaanko sulle ruokaa?
Täällä on, kato. Täällä on tämmösiä kissojen jouluruokia. Oota, kun mä saisin sen otettua sen. En mä saa. Auta. Mulla on kissoillekin jouluruokaa. Kelpaako? Tämmösiä. Mun mielestä parhaimmalta näyttää tuo punainen. Niin. Tästäkö sulle? Mulla oli tässä nyt tänä esimerkkinä vaan tämmönen maalaustela, mutta mä oon joskus kokeillut semmoista yksikätisen kaulinta. Se näytti aika lailla tämmöiseltä telalta. Mä sain kaulittua sillä itse esim. Piparitaikinan, mutta nyt mä en oo nähnyt niitä pitkään aikaan missään. No niin, ja sitten perfektionisti asettelee nämä piparimuotit tähän piparitaikinaan niin, että ei jää yhtään ylimääräisiä rakoosia. No okei, voisi ne vähän jäädä. Sitten avataan reunat. En syö raakaa taikinaa. Miten niin? Kuvittelet vaan. Pitäähän mun maistaa, että se ei oo pilaantunutta. Yes, let's hit the North Pole and live happily. Please don't cry no tears now. It's Christmas, baby. My snowman and me. Hey. My snowman and me. Baby. Kommentoi, onko sun mielestä piparitaikina parempaa kuin paistetut piparit. Sitten mä aloin tekee torttuja. Onko sulla hilloa? Ei oo. No mulla on. Paljon helpompi laittaa nämä. Pysyy paremmin. Se hillo on jo tulla valmiina. Niin. Tervetuloa tänne Veerana keittiöön. Ja Mantan. Mantakin on siellä. Ainakin hengessä mukana. Noi. Nätti. Onpa nätti. Nätti. Silloin kun mä olin pienempi, mä en tykännyt yhtään koskea taikinaa. Mut kuule, sitten kun Veera meni taidekouluun tekee savitöitä, sitä ei paljon kyselty, että koskeeko siihen saveen vai ei. En ole sen jälkeen sitten arastellut koskee taikinaakaan. Niin. Mä nuorempana mä sain tehtyä vaan ton verran, että Joo. siihen tuli justiinsa jälki, eikä se mennyt
pohjaa. Joo. Niin nythän mä saan Joo. kuitenkin leikattua tälleen No niin. ihan kunnolla. Come on. Missä se on? Tuulla on tuo kamera. Sitten ota. Väärymän suolainen kinus. Joo. No niin. Maistetaan. Onko tämä mistään kotoisin? Luulis kyllä, että olisi hyvää, kun on saltet karamelli. Ja tässä siitä pois. Silmät valluu vettä. Kuinka hyvä. Joo. Oli hyvä. Aikas maukas. All right. Ja kyllä tuolla hillolla ainakin makean nälkä lähtee. Mä en muutenkaan hirveästi tykkää hilloista, mutta mun lemppari on tuo omenakaneli tai aprikoosi. Tuommoinen salted caramel konvehti on mun lemppari suklaata. Niin mä testasin nytten laittaa semmosen torttuun. Tässä mä oon tehnytkin vähän erinäköisiä torttuja, kun mulla oli 2 eri hilloa. Näyttää aika hyviltä. Mutta mikä on tämä? Näyttää joltakin ihme sukkulalta. Nyt syöksyy sukkula Veenukseen. Mä siis katoin samalla telkkaria, kun mä tein näitä torttuja. Ja sit siinä tuli joku joululauluohjelma ja siinä laulettiin joulumaa. Niin mä en sitten keskittynyt niin paljon taittelemaan sitä torttua. Ja sitten uuniin. Kyllä tuli hyviä. Nam nam. Mulla oli tänä vuonna 2 pikkujoulut. Mä harrastan nykyään teatteria. Mä oon näyttelemässä yhdessä teatteriprokkiksessa. Me tullaan esittää se ensi vuonna Oulun kesäteatterissa. Meillä oli teatteriporukan kanssa pikkujoulut. Ja sitten Fysioksessa. Mun lemppari jouluelokuva on Joulutarina. Mä oon kattonut sen monta kertaa. Siinä lopputeksteissä on Antti Tuiskun Valovuodet biisi. Viime vuonna, kun mä askartelin joulujuttuja, mä kuuntelin joululauluja, niin mulla tuli inspis, että mä haluan tehdä siihen Valovuodet biisiin tanssiesityksen. Mutta mä en voinut silloin tehdä, kun mulla ei ollut ideoita siihen. Me ollaan tehty nyt 2 varjoon liittyvää tanssiesitystä. Eka oli varjot ja sitten oli Paulut varjon paluu, joka me esitettiin viime vuonna Fysioksen pikkujouluissa.
Tosta Antti Tuiskun biisistä tuli mieleen, että se sopisi näiden varjoesitysten jatkoksi, kun siinäkin lauletaan, että varjosi jäi. Mun mummu kuoli vasta. Ja nyt kun mä olin tekemässä tanssiesitystä, niin siitä biisistä tuli mieleen mummu. Mä oon editoinutkin tämän videon silleen, että eka on tanssia ja mä aloitan maalaamisen sen biisin kakkossäkeistystä, mistä mulla tulee se meidän mummu mieleen. Sitten toinen asia, kun mun koira Disney tuli mulle, se ei voinutkaan olla mulla kuin 2 kuukautta. Se meni mun iskelle ja mä oon onneksi saanut nähdä sitä sen jälkeen. Mä laitoin silloin pari vuotta sitten YouTube-videoon kans tuon saman biisin. Mä koitin tehdä alkujuonnon tuohon tanssiesitykseen, mutta mä en oikein saanut sanoja oikeaan järjestykseen. Mä ajattelin, että mä voisin kertoa nyt pari juttua tässä videolla. Mä olin jotain 3 tai 4. Antti Tuisko oli vasta ollut Idolsissa. Ja se tuli moikkaa Oussiin. Mä en silloin tiennyt yhtään, että mikä Idols ja kuka Antti Tuisku. Mut iskä oli silloin käymässä moikkaamassa mua. Se selitti mulle, mikä on Idols ja että Antti Tuisku on tullut siitä julkisuuteen. Ja sitten, vaikka mulla oli maha tosi kipeä, niin mä vaan hymyilin, koska Antti Tuisku tuli mun sängyn viereen. Me otettiin kuva ja se antoi mulle nallen. Mua harmittaa, että sitä kuvaa ei ole enää tallessa, paitsi mun mielessä, mutta kommentoi, jos haluat, että mä piirrän sen. Kun mä editoin biisiä ja harjoittelin koreografiaa, niin mulla tuli mummu mieleen. Mummu oli kans taiteilija. Se maalasi paljon luontoaiheisia tauluja. Teki savitöitä, lasitöitä ja kutoi meille esimerkiksi villasukkia ja joulun aikaan semmosia ihan pieniä tonttuja. Me aina leikittiin niillä pienenä. Musta tuntuu, että toi maalaaminen on vähän niin kuin mummun perintö mulle. Esiintyminen ei oikeastaan ikinä jännitä mua, mutta nyt mä jännitti tosi paljon. Mä en tiedä mikä siinä oli. Johanna koitti tökätä mua kätteen, että hyvin se menee. Mä en voinut edes katsoa sitä tälleen, että joo, vaan mä vaan tuijotin tälleen lattiaan. Ja yritin olla miettimättä, koska muuten mä en ois voinut esiintyä. Mulla piti vähän aikaa odottaa, että me saadaan musiikki kuuluu. Ja musta tuntuu, että se tosi pieni hetki kestää ikuisuuden.
Me ollaan tehty Johannan kanssa aika monta tanssiesitystä. Ja sillä on semmonen tyyli, että aina kun me ollaan kumarrettu yhdessä, niin se pakittaa ja taputtaa vielä mulle, kun mä oon tehnyt suurimman osan niistä koreografioista. Mä yleensä jäänkin siihen ja sitten vielä kumarran itse uudestaan. Mutta tossa esityksessä oli nyt silleen, että mä en oikeastaan voinut jäädä siihen. Mä vaan halusin äkkiä lähteä pois siitä seinävideossa, mutta joo. Mua jotenkin jännitti niin paljon ja sitten musta tuntuu, että jos mä jään siihen, niin tulee semmonen jälkijännitys. Tuossa videolla näkyy samalla valkokankaalta, kun mä maalaan. Ja sit siellä näkyy myös kuvia ja videoita musta ja Disneystä. Mutta nyt mä lopetan tänä selostuksen ja katsotaan tanssiesitys. Tanssin lomassa syntyvä maalaus kuvaa Veeran lempijouluelokuvaa ja sitoo tarinan tähän hetkeen ja joulun aikaan. Tämä esitys on omistettu muistoille, taiteen voimalle ja joulun taidalle. Ole hyvä, Veera. Varjo siellä. Kaikki maailmatkaan meitä ei vois koskaan erottaa toisistaan. Valovuodetkaan, koska sä laulat mun korvaan, pohjoistuuli kuiskuttaa mua seuraat päivin yli. Enemmän sua ikävöin, varjosi luoksein jäi. Vaikka olitkin vain hetken kanssa.
videon. Paina peukkua ylös, jos tykkäsit. Ihanaa ja rauhallista joulua kaikille. Nähdään taas. Heippa!